sille! Ruiset lauantai loppuun myyty! Me vaihdettiin taiteilijan Launelan kanssa paikkaa loppuillaksi, eli Jusso siirtyi tonne telttaan ja mä tulin tänne ihmisten ilmoille. Tää on niin makea tää näky, että on pakko ikuistaa. Sopiiks teille? Mä lasken 3, kaikki nostaa kädet ilmaan ja otetaan semmonen yhteinen kaverikuva, luokkakuva. 1, 2, 3! Eikä niistä jompikumpi onnistunut. Onks ollut hyvä päivä? Eturivi on odottanut seuraavaa bändiä täällä jo tuntitolkulla. Se on oikein nimittäin. Nyt pistetään hyvät naiset ja herrat tanssit tulille. Ootteko te valmiit? J!